Tervetuloa Suomen teologisen opiston Raamattu Liveen. Mä olen Suvi Kankkunen ja tässä on mun kollega Markus Nikkanen. Ja me ollaan täällä sen takia, että me uskotaan, että Raamattu edelleen tänäkin vuonna ja tällä vuosikymmenellä ja tuhannella pitää ottaa vakavasti. Ja se pitää ottaa niin vakavasti, että jokaisen, joka sitä lukee, niin pitäisi tavallaan kaikki käytettävissä olevat resurssinsa laittaa siihen, että mä oikeasti ymmärrän ja että mä elän todeksi tätä. Ja tänään me ollaan tässä just sen ympärillä tavalla, että me halutaan antaa lisää resursseja ymmärtämiseen. Ja siihen meitä nyt sitten Nikkasen Markus johdattaa. Me puhutaan tänään kääntämisestä ja kopioinnista. Markus, voit sä nyt ihan lyhyesti kiteyttää, että miksi näistä asioista pitäisi olla kiinnostunut? No, kaksi näkökulmaa. Ensimmäinen on se, että varsinkin kopiointiin liittyen ja toisaalta myös kyllä kääntämiseen liittyen kristittyjen parissa liikkuu niin monenlaisia ajatuksia, osa niistä on ihan täysin vääriä. Eli jos me ollaan totuuden puolella, niin täytyisi ehkä olla jonkun verran ymmärrystä näistä asioista ja osata puhua niistä myös oikein. Ja sitten toinen näkökulma on se, että kun me ruvetaan ymmärtämään tätä prosessia, miten Jumalan sana välittyy meille, niin se ehkä kertoo meille jotakin Jumalasta ja sitä, että kuinka sitoutunut hän on tähän luomakunnalliseen todellisuuteen, jossa mekin ollaan. Ja se on sellainen mielenkiintoinen aihe pohtia yhdessä. Jes. Tässä tietysti on hyvä, jos on taustalla nämä tämän sarjan kaksi aikaisempaa luentoa, Karjalaisen Tommin luennot, ne on tuolla meidän YouTube-kanavalla saatavilla. Jos ei ole niitä vielä kuunnellut, niin kannattaa nyt vaikka tämän jälkeen sitten kuunnella. Ja tämä luento tulee myös sinne jäämään tallenteeksikin. Ja me käytetään tässä nyt noin tunti tähän luentoon. Sitten me pidetään pieni tauko ja sen jälkeen on keskusteluosio. Ja meillä olisi ihan tosi paljon iloa ja hyötyä, jos esittäisitte kysymyksiä. Täällä salissa niitä voi esittää silloin, sille että nostaa kättä, niin sulle tuodaan mikrofoni. Ja silloin sun ääni kuuluu tähän lähetykseen myös nettikatsojille, mutta sun naama ei näy. Ja sitten toinen vaihtoehto on, joka toimii sekä kotona että täällä Teopoliksella, on toi meidän WhatsApp-numero. Eli siihen voi jo tämän luennon aikana lähettää kysymyksiä ja kommentteja. Ja me sitten poimitaan niitä tuohon keskusteluosioon mukaan, nimettömänä nekin. Ja Markuksen nämä luentokalvot, ne on saatavissa, ladattavissa tuolla meidän Google Drive-kansiossa, jonne pääsee teologinenopisto.fi kautta tallenteet nimiseltä sivulta suoraan. Siellä on linkki. Mut nyt ennen kuin mennään tuohon luentoon, niin hiljennytään ensin vielä lyhyesti rukoukseen. Jumala, me kiitetään siitä, että sä olet valinnut ilmoittaa itsesi sanassasi. Se on meille rakas ja tärkeä, ja se on meille elämä ja elämän valo. Ja tänään, Pyhä Henki, sinä, joka tämän oot inspiroinut, me pyydetään, että sä tuut tänään avaamaan meidän silmiä näkemään, korvia kuulemaan ja sydäntä ymmärtämään, mitä ja miten Jumala meille puhuu. Aamen. Markus, ole hyvä. Kiitos. Joo, meillä on tässä noin tunti aikaa ja itse asiassa materiaalia on aika paljon lävitse käytäväksi, niin mennäänpä sitten tuumasta toimeen oikeasti. Haluaisin aloittaa tämän luentoni sillä ajatuksella, että ajatus Jumalan sanasta jakaa ihmisiä. Ajatus Raamatusta Jumalan sanana jakaa ihmisiä. Yhtäältä meillä on konservatiiveja ihmisiä, jotka ajattelee, että Raamattu on yhtenäinen Jumalan inspiroima sana, jossa opetetaan Jumalasta, ihmisestä ja heidän välisestä luonteesta, suhteestaan luotettavalla tavalla. Ja jonka siirtymisen, kun puhutaan Raamatusta, niin sen Jumala on varjellut sillä lailla, että se mitä meille välittyy ihan suomenkielisiin käännöksiimme asti, niin me voidaan sanoa, että tämä on sitä, mitä apostolit kirjoitti, mitä Jeesus on sanonut ja niin edelleen, niin tässä se on meillä kädessä. Toisaalta taas meillä on ihmisiä, jotka voisi sanoa, että liberaaleja. Eli ne ajattelee, että Raamattu on hajanainen kirja, joka kertoo ihmisten uskonnollisten mielipiteiden kehittymisestä ja jonka tekstit ovat välittyneet meille niin monen välikäden kautta, että ei ole enää järkevää ajatella, että ne jotenkin edustaisi niiden alkuperäisten kirjoittajien mielipiteitä asiasta. Kaksi hyvin erilaista laitaa, minkä kanssa me ollaan tekemisissä. Molemmat
näistä puolista tietää sen, että Raamattu ei välittynyt meille sillä lailla, että taivaasta kuului kilikellojen ääntä ja sumussa laskeutui enkeli ja se laski meille kokonaisen kirjan tuohon pöydälle suomen kielellä. Vaan molemmat tietää se, että täällä on ihan oikea prosessi, joka on monella tavalla myös tämmöinen hyvin inhimilliseltä vaikuttava. Ja sen takia mä haluaisin tänään mennä nyt yhdessä teidän kanssa tarkastelemaan näiden Raamatun tekstien kopiointiin ja välittymiseen liittyviä prosesseja ja kysymyksiä. Miten me oikein saadaan tämä Uusi testamentti? Miten me saadaan Vanha testamentti? Tänään me kyllä keskitytään siihen Uuteen testamenttiin ihan sen takia, että aikaa ei ole meillä tarpeeksi molempien käsittelyyn. Ja toisaalta taas myös pikkasen lyhyesti valottaa teille sitä, että mitä tapahtuu kääntämisessä. Että kun jostakin tietystä kielestä, tässä tapauksessa kreikan kielestä, siirrytään suomen kieleen, niin mitä siinä oikein tapahtuu? Ja minkälaista tarkkuutta meillä on niin kuin mahdollisuus tässä tapauksessa odottaa? Voidaanko me luottaa näihin prosesseihin, kopiointiin ja kääntämiseen niin, että me saadaan niiden kautta riittävä ymmärrys Jumalan sanasta? Ja lähdetäänpä liikenteeseen sitten yhdessä. Tässä on teille vähän luennon teemoja ensimmäisenä. Mikä alkuteksti on, miten me saatiin se, minkälaisia nämä alkutekstin pohjana olevat käsikirjoitukset on, voiko alkuteksti kenties muuttua, mielenkiintoinen kysymys. Miten Raamattua käännetään suomeksi, minkälaisia asioita tähän prosessiin liittyy, miksi eri käännökset eroavat toisistaan ja mikä käännös on paras. Tämän tyyppisiä asioita sä voit odottaa tämän luennon aikana, että jollakin tavalla niihin vastaan. Ja tuohon mä oon alle laittanut tämmöisen nuolikuvion, joka osoittaa sen, että mitenkä tämä Raamattu meille tulee. Siellä on ensimmäisenä alkuperäinen kirjoittaja, vaikka Paavali tai Pietari, joka kirjoittaa jotakin paperille, lähettää sen seurakunnalle. Se seurakunta ottaa sen kirjeen ja sitä kirjettä ruvetaan kopioimaan käsin. Ja seuraa tämmöinen pitkä prosessi, itse asiassa 1400 vuotta, jossa sitä kopioidaan käsin niitä kirjoituksia. Ja sen jälkeen jollakin tavalla nämä käsikirjoitukset, mitkä on syntyneet sen prosessin kautta, tuodaan yhteen ja meillä on kääntäjä, joka kääntää sen koineen kreikan kielestä suomeksi. Ja niin me saadaan käteemme suomenkielinen Raamattu. Ja tämä on se, mistä me tänään puhutaan. Eli lähdetään kysymään sitä, että miten me saatiin Uusi testamentti, ja puhutaan ensin näistä käsikirjoituksista, puhutaan vähän kirjureista ja puhutaan semmoista asiasta kuin tekstikritiikki. Nämä termit kaikki selviää tässä pikkuhiljaa, että älkää niitä pelästykö tässä vaiheessa. Ja ihan ensimmäisenä mä haluaisin puhua teille vähän muinaisista kirjoitusmateriaaleista. Mitä ne materiaalit oikein oli, mitä Raamatun kirjoittajat käyttää ja sitten myöhemmin nämä kirjurit. Puhutaan papyruksesta, pergamentista, puhutaan koodekseista ja sitten vähän sitä kirjoittamisen tavasta. Mitenkä he oikein kirjoittivat, koska siinäkin on tiettyjä asioita, jotka väittäisin, että tulee teille monelle uutena asiana ja ehkä pienenä yllätyksenä. Okei, ensimmäisenä papyrus. Nyt noissa pikkukuvissa on kuvattu teille papyruksen valmistusprosessi. Papyrushan on semmoinen kasvi, jota kasvoi erityisesti tuo Niilin rannalla vaikka kuinka paljon. Aika isokin kasvi itse asiassa, jonka päässä on semmoinen kunnon töpsö siellä ja sitten on semmoinen aika paksukin varsi, saattaa olla noin paksu jostakin kohtaa. Ja kun papyrusta valmistettiin, mistä tehtiin tämmöinen paperin kaltainen materiaali, se on siis varhaista paperia, mistä me nyt puhutaan, niin se tapahtui niin, että sitä pätkästään sieltä välistä sitä vähän paksumpaa osaa. Ja sen jälkeen otetaan puukko ja viilletään sitä kaikki vihreät osat siitä, itse asiassa varsin tämmöisestä melkein kolmion mallisesta rungosta, mikä sillä on, niin viilletään ne kaikki pois siitä. Ja sen jälkeen sitä ruvetaan suikaloimaan semmoisia pieniä palasia, sitä vaaleampaa materiaalia, mikä sitä sisältä löytyy. Ja kun nämä vaaleat pötköt on saatu aikaiseksi, niin ne ladotaan sillä lailla, että laitetaan näin päin ja laitetaan näin päin niitä päällekkäin. Ja sen jälkeen se laitetaan ison painon alle, se rytistetään kasaan, litistetään ihan täysin. Siinä ei käytetä mitään liimaa siinä prosessissa sen takia, että papyruksessa on luonnollisesti sokereita ja muuta sellaista, jotka sitten liimaa sen materiaalin yhteen. Ja lopputuloksena on ihan siis semmoinen paperin kaltainen materiaali, ehkä pikkasen kovempi ja rapisevampi, jos olette joskus papyrusta kädessänne pitäneet. Näin, kun se valmistetaan, niin syntyy itse asiassa kaksi erilaista puolta.
koska ne toiset niistä sitä materiaalista on ladottu näin päin ja toinen näin päin. Ja niillä on ihan omat nimet, kun tutkimuksessa niitä käytetään, recto ja verso. Ja itse asiassa on tärkeää erottaa ne puolet toisistaan sen takia, että sille toiselle puolelle on paljon helpompi kirjoittaa. Näes, kun se materiaali etenee tähän suuntaan ja sun kynä tai stylus, niin se ei töki siihen rajaan, joka muodostuu. Ja välillä nähdään semmoisia papyruksia, jotka on käytetty molemmilta puolilta, ja siinä tapauksessa siinä on ollut aina ongelma siinä kirjoittamisessa, kun on edetty eteenpäin. Ja nyt tuo valkoinen pikkuinen kuva tuossa noin, niin kertoo teille semmoisen asian, että sitä papyrusta ei suinkaan luettu näin päin, vaan sitä luettiin itse asiassa näin päin. Ja se teksti kirjoitettiin palstoihin sinne sisälle, niin että sä pystyt taas kelaamaan sitä seuraavan kohdan esiin ja sitten taas lukemaan sitä tekstiä. Ja taas kelaamaan molemmista päistä, niin sä pääset lukemaan seuraavaa osaa sitä tekstistä. Näin sitä papyrusta luettiin, ja itse asiassa yleensä nämä papyruskaaret, niin ne myytiin tuommoisena 11 metrin pätkinä. Ja kirjureilla oli myös sitten mahdollisuus, jos ne halusi, niillä oli taito siihen, että ne voi liittää sille lisää tämmöisiä arkkeja perään ja tehdä vielä pidemmän siitä, tai sitten myös lyhentää sen mukaan, kun mitä se kirjoittaminen vaati. Ja mikä tahansa materiaali, mistä me tänään puhutaan, niin muistakaa, että nämä on todella kalliita. Eli näitä materiaaleja käytettiin säästeliäästi. Nyt papyrukseen liittyy myös ongelmia, ja se ongelma on aika hyvin näkymissä tuossa P1, eli papyrus numero 1 on Uuden testamentin käsikirjoitus. Tuossa teillä on Matteuksen evankeliumin alku itse asiassa näkyvissä tuossa kyseisessä papyruksessa, ja te huomaatte, että siinähän on reikiä. Eiks vaan? Ja papyrus on sen tyyppistä materiaalia, että eihän se selviä siis joka paikassa. Ne papyrukset, mitä me löydetään tänä päivänä, ne löytyy tuolta jostakin Egyptin ilmaston suunnalta, jossa on tarpeeksi kuivaa, että tämä materiaali säilyy. Ja monesti, kun papyruksia löydetään, niin saatetaan löytää ihan semmoisia tulitikkulaatikon kokoisia palasia myös sit siinä tapauksessa. Tämä oli se materiaali, mitä kaikista varhaisimmat Uuden testamentin käsikirjoitukset käyttää. Mutta oli muitakin materiaaleja. Oli nimittäin tämmöinen materiaali olemassa kuin pergamentti. Pergamentti on puolestaan eläimen nahkaa. Se on yleensä lammasvuohi esimerkiksi, miltä otetaan koko se vuota. Ja se pingotetaan, niin kuin näette tuossa kuvassa, havainnekuvassa, niin se pingotetaan tämmöisen kehikon väliin, ja sitä ruvetaan venyttämään kovasti, pingotetaan se, ja sen jälkeen nypitään kaikki karvat irti. Se on tosi aikaa vievää työtä, kun sitä tehdään. Ja kun ne karvat on nypitty irti, niin sinnehän jää vielä semmoisia niin kuin pieniä kolosia ja nyppysiä, mitä eläimen nahassa on. Ja sitä ruvetaan semmoisella lusikan mallisella esineellä niin kuin kovertamaan niitä irti, ja sitä niin kuin ohennetaan ja tasoitetaan sitä materiaalia, ja sitä kiilotetaan. Ja joskus tämmöisessä työssä niin syntyy reikiä siihen pergamenttiin, ja kun ajattelet, että sitten kun tässä tehtiin se kirjoitusarkki tavallaan, millekin kirjoitettiin sitten, niin siinä tapauksessahan, kun siellä on reikä, niin pitää hypätä sen reijän ylittäjiä, jotka kirjoittamista toiselta puolelta. Ja välillä nämä vaan herättää sitten kysymyksiä sen, että no, oliko siinä reijän kohdalla jotain, että syntyykö se niin kuin valmistusprosessissa vai onko se joku hiiri syönyt sen kohdan siitä. Eli tähänkin liittyy tähän materiaalin ongelmia. Toi, mikä teidän edessä näkyy tuossa, toi kyseinen pergamentin palanen, niin se on itse asiassa yhdestä erittäin tunnetusta Uuden testamentin käsikirjoituksesta nimeltä Codex Vaticanus, joka tulee siis meille 400 vuosisadalta. Ja tässä kyseessä teillä on hebrealaiskirjeen alku. Huomatkaa se, että teksti on tässä kirjoitettu palstoihin. No, puhutaan sitten hetken aikaa koodeksista. Jos teillä oli tämmöisiä papyrusrullia, mitä pystyttiin käyttämään näin, niin kristityt hyvin varhaisessa vaiheessa rupesi käyttämään sellaista asiaa kuin koodeksi. Koodeksi tarkoittaa ihan yksinkertaisesti kirjaa. Eli otettiin useampia papyruslehtiä tai pergamenttilehtiä ja ne sidottiin yhteen. Ja jos te haluatte tietää, että onko kristityt joskus olleet niin kuin teknologisen kehityksen huipulla, niin se on tämä kohta. Koska kristityt teki jotakin sellaista, mitä niin kuin itse asiassa sitä halveksuttiin, sitä ajatusta. Näitä tämmöisiä kirjamuotoisia asioita oli olemassa jo ennen kristittyjä, mutta niihin ei kirjoitettu mitään pyhiä tekstejä tai mitään tärkeitä tekstejä, vaan ne oli enemmänkin muistiinpanovihkoja tai sitten jotakin tämmöisen, no ehkä muistiinpano on väärä sana, mutta jotakin kirjanpitoa tai muuta sellaista saatettiin tehdä niihin.
Mutta nyt kirjoitukset, kristityt valjastaa nämä koodeksit omien pyhien kirjoitustensa viemiseen toisille ihmisille, ja se oli ihan mullistava juttu. Pitkän aikaa kristityt oli niitä, jotka pääasiassa käytti koodeksia. Tämä kyseinen kirjoitus, mikä tuossa teidän edessänne, niin se on Codex Vaticanus. Se tulee myös 4. vuosisadalta. Ja tämä kyseinen teksti tässä, tuossa itse asiassa tuo oikeinpuoleisin palsta, niin se on Efesolaiskirjeen alku. Ja nyt tästä kirjoitustavasta, niin huomaatteko tuolla yhtään sanaväliä? Vastaus on, että ette huomaa. Huomaatteko siellä yhtään pistettä, pilkkua, huutomerkkiä, kysymysmerkkiä, puolipistettä, mitä vaan, lainausmerkkiä? Niitä ei ole siellä. Kaikki kirjoitettiin yhteen pötköön, koska se materiaali, mille kirjoitetaan, on äärettömän kallista. Miettikää nyt, se on eläimen nahka. Tämmöiseen isoon koodekseen meni useita eläimen nahkoja. Eli sehän on ihan järjettömän kallista se, millekä siinä kohtaa kirjoitetaan, jos se oli pergamenttia, siis tämä materiaali. Ja niin, he kirjoittivat kaiken yhteen pötköön. Ja kun te rupeatte suomen kieltä esimerkiksi miettimään, että sitä kirjoitettaisiin yhteen pötköön, niin sehän tuottaa pieniä tulkinnallisia ongelmia jälkikäteen, eikös vaan? Sitä täytyy oppia lukemaan, ja se voi aiheuttaa epäselviä tilanteita jossakin kohden. Jos kirjuri teki virheen, niin tuolla tuo yksi nuoli näyttää sen, että sinne on myöhemmän kirjurin tekemä lisäys tullut väliin. Sinne on lisätty sana, koska tämä on Efesolaiskirjeen alku tässä, että Efesossa, pyhille Efesossa, niin se Efeso on lisätty sinne tekstiin. Ja tässä tekstissä esiintyy myös semmoista niin sanottua hagiografaa. Eli hyvin varhaisessa vaiheessa kristityt rupesivat kirjoittamaan esimerkiksi Jeesuksen tai Jumalan nimen niin lyhenteellä, jonka päälle laitettiin viiva. Ja tuo yksi nuoli tuossa näyttää sen kohdan, missä näin on toimittu. All right. Eli tässä nyt on teille kirjoitusmateriaaleja ja vähän tätä kirjoitustapaa, miten kristityt toimivat. Puhutaanpa sitten hetken aikaa käsikirjoitusten määrästä ja laadusta. Puhutaan muinaisen kirjurin työstä, varianttien määrästä ja laadusta. Mä selitän termin kohta ja puhutaan siitä tekstikritiikkitermistä myös. Ensin nämä käsikirjoitukset, mitä meillä on olemassa. Nyt ensinnäkin käsikirjoituksen määritelmä tässä kohtaa, kun mä käytän sanaa, niin se viittaa mihinkä tahansa. On kysymys niin kuin fragmentista, eli voi olla tulitikkulaatikon kokoinen palanen, tai sitten voi olla sellainen koodeksi, joka sisältää itse asiassa sekä melkein koko vanhan testamentin että uuden testamentin. Eli me puhutaan jo ihan siis massiivisesta kirjasta. Kun me puhutaan käsikirjoituksista, niin tämä on se määritelmä tässä kohtaa. Ja tietysti siellä on kaikkea siltä väliltä. Aika monet papyrukset, niin niissä on joku yksi luku tai jotakin tällaista meillä Raamatussa olemassa. Nyt Uuden testamentin kreikankielisiä käsikirjoituksia, niitä tunnetaan 5800 kappaletta. Ja näistä 130, noin 130 on papyruksia. Miksi mä sanon, että papyruksia erikseen on 130, miksi mä teen sitä pointin, on se, että nämä papyrukset on luonnollisesti sitä kaikista vanhinta tavaraa, mitä meiltä löytyy. Ja 5800 yhteensä kreikankielisiä, miksi mä teen siitä pointin, on se, että Uusi testamentti kirjoitettiin kreikaksi. Ja meidän täytyy sen takia erityisesti katsoa näitä. Tämän lisäksi meillä on hallussamme kaikkea muutakin. Meillä on latinankielisiä olemassa noin 10 000 ja sitten 9800 kappaletta noin muilla erilaisilla varhaisilla, tai aika monet näistä on varhaisiakin tekstejä, mitä on olemassa, mutta ne on käännöksiä. Ja niistä on hyvä olla tietoinen. Nyt suurin osa näistä 5800 kreikankielisestä käsinkirjoituksesta on niin sanottuja bysanttilaisia käsikirjoituksia. Ja tämä bysantti tarkoittaa tässä sitä, että siinä kohtaa, kun Rooman valtakunta hajosi, siellä tapahtuu vallottaminen ja Itä-Rooma jää niin kuin henkiin, sitä tulee se myöhempi bysantti, joka sitten 1453, kun se vallotetaan, vai miten mä en muista aina tarkkaa vuosilukua, niin siellä Bysantin valtakunnassa syntyy tämmöinen omanlaisensa tekstityyppi. Ja näistä bysanttilaisista käsikirjoituksista niin suurin osa on 1000-luvulta tai sen jälkeen. Eli ne on oikeasti vahvasti niin kuin myöhäisempiä käsikirjoituksia. Ja näitä meillä on niin kuin suurin osa noista olemassa. Sitten on varhaisempaa materiaalia kyllä paljon myös. Nyt tämä papyrusten tunteminen meillä, kun mä sanoin, että se on varhaisinta materiaalia, niin se on muuttunut tässä vuosien varrella aika kovasti.
1900-luvulle tultaessa niin tunnettiin vain 9 papyrusta. Ja tänä päivänä niitä on 130 tiedossa. Ja tiedättekö mitä, Uuden testamentin käsikirjoituksia löydetään koko ajan lisää. Ja se ensisijainen paikka, mistä niitä löydetään, ei ole suinkaan joku Egyptin hiekka, joku saviruukku siellä, vaan se on kirjasto. Koska tietyssä vaiheessa, kun näitä kaivettiin esiin, niin ne jäi luokittelemattomaksi jonnekin kirjastohyllyille. Ja nykyään tutkijat menee kirjastoihin eri puolilla maailmaa ja ne etsii tämmöisiä kokoelmia. Ja sieltä löydetään koko ajan Uuden testamentin käsikirjoituksia lisää. Mä just vasta kuulin yhdestä. Ja ne on hyvin jänniä hetkiä aina, kun löydetään jotakin sellaista. Nyt meillä ei ole näiden käsikirjoitusten joukossa yhtään autografia. Autografi tarkoittaa sitä, että joku... Niin kuin se kirjoittaja itse, mä tarkoitan nyt Paavalia tai Pietaria tässä kohtaa, tai Jaakobia, niin ne on itse kirjoittaneet sen. Meillä ei ole yhtään tällaista olemassa. Kaikki mitä meillä on, ne on kopion kopioita ja niin edelleen. Se on se, mitä meillä oikeasti on olemassa. Ja kun me ruvetaan katsoa sitten näiden käsikirjoitusten niin kuin sitä ikää, että miten se niin kuin tuolla... minkälaisia meillä on olemassa, niin nämä kreikankieliset käsikirjoitukset ajoitetaan 100-luvun alkupuoliskolta. Siellä on semmoinen kuin P52, mä voisin muutama sana sitä kohta sanoa, niin siitä aina tuonne 1400-luvulle asti. 1400-luvulla tapahtuu jotakin, joka mullistaa kaiken. Se on se, että kirjapaino keksitään ja sen jälkeen ruvetaan painamaan kaikki. Ja siinä ei ole enää samanlaista esimerkiksi virheen mahdollisuutta, mikä sinne syntyy. Ja se mullistaa tämänkin homman tässä kohtaa. Mutta me tunnetaan tuolta 100-luvulta asti näitä käsikirjoituksia. P52 on semmoinen hyvin pieni pätkä Johanneksen evankeliumista, joka itse asiassa tekstinäkään ei ole edes merkittävä. Mutta sen sijaan se on älyttömän merkittävä sen kannalta, kun me ruvetaan miettimään, että mitä meillä oikeasti on Raamatussa ja missä vaiheessa Johanneksen evankeliumi kirjoitettiin. Nimittäin tämmöinen vanha kriittinen tutkimus se ehdotti, että Johanneksen evankeliumi menee sinne kauaksi, pitkälle toiselle vuosisadalle, ehkä kolmannelle vuosisadalle, kunnes löydettiin P52, joka ajatetaan vuoteen 125, noin, tai 135. Se on vähän vaihtelee se ajatus. Ja siinä yhteydessä huomattiin, että hyvänen aika sentään, tämä löytyy Egyptistä, tätä ei muuten kirjoitettu Egyptissä tätä juttua, ja tämän täytyy olla siis niin, että se on kirjoitettu oikeasti ihan ensimmäisellä vuosisadalla, tämä Johanneksen evankeliumi. Ja sikäli niin kuin vaikka me löydetään pieni palanen jotakin papyrusta, niin sen merkitys saattaa olla älyttömän iso tutkimuksen kannalta, kun ruvetaan miettimään Raamattua ja sitä, että miten se on kirjoitettu. Nyt vielä sellainen asia, että yksikään näistä käsikirjoituksista, mitä meillä on hallussamme, niin ne ei ole identtisiä vastaavan toisen tekstin kanssa. Eli tarkoitan sitä, että jos meillä olisi vaikka 2 kappaletta Paavalin roomalaiskirjettä, niitä on useita kappaleita olemassa, niin mikään näistä kappaleista ei ole niin, että se on täsmälleen samanlainen, identtinen se teksti sen toisen kanssa. Vaan niissä esiintyy virheitä, niissä esiintyy erilaisia sanajärjestyksiä ja kaikkea sellaista mahdollista. Ja tästä meidän täytyy kohta puhua vähän lisää. Kaiken kaikkiaan se, mitä mä nyt olen kertonut, tarkoittaa sitä, että ensimmäiset 1400 vuotta niin Uusi testamentti siirtyy meille sillä lailla, että sitä käsin kopioidaan. Joku toinen ottaa sen käsikirjoituksen ja se kopioi taas sen uudestaan, joku kopioi uudestaan ja niin edelleen. Ja joissakin tapauksissa me päästään hyvin lähelle sitä alkua, kun me löydetään joku varhainen käsikirjoitus. Mutta aina se varhaisin ei ole paras, koska se varhaisin kopisti, kirjuri, saattoi olla tohelo. Ja sille saattoi tulla useita virheitä. Ja voi ollakin, että joku vähän myöhempi käsikirjoitus on parempi. Ja me tarvitaan jotakin tapaa miettiä sitä, että mikä näistä edustaa sitä, mitä lähti vaikkapa Paavalin kädestä. Ja mä tuun sitä kohta myöhemmin kertomaan teille. Mutta puhutaanpa hetki muinaisen kirjurin työstä. Mitä se työ oikeasti oli? Tässä mä oon vähän teille sitä jo kuvannut. Tuossa kuvassa teillä on tämmöinen egyptiläinen kirjuri, se nyt ei Uuteen testamenttiin liity suoraan, mutta mahdollisesti se kertoo sitä kirjurin työskentelyasennosta jotakin. Kuvitelkaa ittenne istumaan
siis maahan tai lattialle, mikä paikka se sitten ikinä onkaan, ja teillä on sylissänne joku laatta, jonka päälle te olette levittäneet sen kirjoituksen, teidän edessänne on toinen kirjoitus, ja te rupeatte kopioimaan käsin sitä. Ei sanavälejä, ei pistetä, ei pilkkuja, sä katsot ja sä kirjoitat sitä. Ja tuossa vieressä on näitä kirjoitustyökaluja, ja sitten siinä näkyy myös erivärisiä pigmenttejä, mitä käytettiin siihen kirjoittamiseen. Nyt tämän varhaisen vaiheen suhteen, kun me ruvetaan miettimään, että miten näitä käsikirjoituksia kopioitiin, niin meillä on todisteita vaan siitä, että siellä oli yksi ihminen kopioimassa yhtä käsikirjoitusta. Sitten jossakin myöhemmässä vaiheessa voidaan ajatella, että oli tämmöisiä scriptorum, on se sana, mitä käytetään, eli oli tämmöisiä kirjurihuoneita, paikkoja, jossa nämä kirjurit tuli yhteen ja yksi luki sitä käsikirjoitusta ja kaikki kopioi sitä yhtä aikaa. Se on vasta myöhemmässä vaiheessa, kun tämmöistä voitaisiin ajatella tapahtuneen. Alkuvaiheessa se on yksi ihminen tekemässä tätä yhtä käsikirjoitusta. Ja se, miten hän teki sen, niin hän luki sitä kopiointin kohteena olevasta käsikirjoituksesta ensin yhden kirjaimen, sanan tai lauseen. Meillä on kaikista näistä todisteita, että tapahtui joko niin, että se oli kirjain kerrallaan, se oli sana kerrallaan tai se oli lause kerrallaan. Ja te ymmärrätte, että tässä tapahtuu monenlaisia niin kuin virheen mahdollisuuksia. Kun mennään sinne lauseeseen asti, niin muistiko se sen enää oikein? Tai muistiko se sanajärjestyksen väärin? Mitä siinä tapahtuu? Merkki kerrallaan se on vähän erilainen juttu. Aika paljon haastavampaa vielä kaiken lisäksi siinä kohtaa se työ. Kun hän oli lukenut sen sieltä, niin hän sen jälkeen lausui sen ääneen kreikan kielellä. Ja tähän vaiheeseen liittyy jälleen kerran tämmöinen mielenkiintoinen juttu, koska kun sä sanot sen ääneen, niin okei, mitähän murretta sä käytit siihen, miten sä sen lausuit. Jotkut sanat lausutaan samalla tavalla, mutta ne on eri sanoja. Eiks vaan? Tätä tapahtuu kielissä. Ja siinä mielessä mahdollista on se, että hän tässä kohtaa kuulee sen väärin. Hän saattoi lukea sen väärin, hän saattoi sen kuulla väärin itsensä lukemana. Ja sen jälkeen hän siirtyy tähän kirjoittamisvaiheeseen. Ja siinä hän kirjailee sen ylös. Siinäkin voi tapahtua virhe. Kaikille meille sattuu niitä, kun me kirjoitellaan, niin mä katson, mitä ihmettä mä tuohon vetäisin justiinsa. Tai kun mä teen sen näppiksellä usein, niin sinne tulee ihan mitä sattuu välillä sinne sitä tekstiä. Ja sitten hän siirtyy seuraavaan kohtaan. Ja nyt muistakaa, että se on yhtä pötköä se teksti. Entäs jos kaksi riviä päättyy ihan täsmälleen samalla tavalla? Hän saattoi siinä kohtaa katsoa, että hyvänen aika sentään, mä oon kirjoittanut ton rivin jo, mennään seuraavalle. Ja me nähdään joissakin näissä käsikirjoituksissa tämmöisiä juttuja, jotka johtuu siitä, että siellä oli samanlainen sanan alku tai loppu, tai jopa keskivaihe, niin siellä on hypätty suoraan niin kuin sen seuraavan rivin ylitte, koska on ajateltu, että tämä on jo kirjoitettu. Okei, tämmöistä se kirjurin työ oli, ja mietipä, että sä teit niin kuin sen 7 tuntia putkeen. Huhuja. Siinä saattaa olla pikkasen paikat kipeänä illalla. Eli selkeää on se, että tämmöisessä työskentelyssä tulee muodostumaan tietty määrä virheitä. Ja kaikki ei ole välttämättä, mitä me sanottaisiin virheitä, vaan jotakin erilaisuuksia sinne muodostuu. Ja puhutaan vähän aikaa näistä. Puhutaan varianttien määrästä ja laadusta. Nyt tämä termi variantti tarkoittaa mitä tahansa tekstin kohtaa. On se sitten pieni tai suuri, jossa tämä teksti, mitä sä luet, niin se eroaa vertailun kohteena olevasta tekstistä. Se on ihan variantin määritelmä on tämä näin. Ja nyt kun me ruvetaan miettimään sitten näitä varianttien määrää, niin Uusi testamentti sisältää 138 000 sanaa, noin pikkasen enemmän. Laskin sen aivan itse tietokoneellani, joka laski sen puolestani. Ja sitä täytyy vaan ottaa, se oli 138 231 muistaakseni, mutta sitä täytyy ottaa otsikot pois, jota siellä tekstissä ei oikeasti ollut. Niin me päästään tuohon noin 138 000 sanaan. Nyt tuossa kuvassa teille on Daniel B. Wallace, joka on tämmöinen, se on hyvin tunnettu tekstikriitikko, konservatiivi, niin kuin ajattelumaailmaltansa ja tekee hyvin tarkkaa työtä. Tällä hetkellä hän juoksee ympäri maailmaa kuvailemassa, digitoimassa siis näitä käsikirjoituksia, ja hän on perustanut semmoisen keskuksen, jossa näitä käsikirjoituksia tarkastellaan. Hän arvioi, nyt siis konservatiivinen henkilö arvioi, että meillä on Uuden testamentin tekstistä, kun me katsotaan näitä käsikirjoituksia, siellä on 400 000 varianttia. Ja sanoja oli siis 138 000.
kääk, niinkö? Tarkoittaako se sitä, että me ei tiedetä mitään varmuudella tuosta tekstistä? No, meidän pitää pikkusen tarkemmin miettiä, että mitä nämä variantit oikein on. Nimittäin suurin osa niistä varianteista on täysin merkityksettömiä. Siis niillä ei ole mitään väliä sen tekstin merkityksen kannalta. Esimerkiksi kreikan kielessä, kun kirjoitetaan verbejä, niin siellä on tietty semmoinen tapa kirjoittaa näitä verbejä, jossa lisätään ny-kirjain sinne loppuun, siis n-äänne lisätään sinne verbin loppuun, tai sitten se voi yhtä hyvin jättää pois. Ja nyt jos kirjuri on kirjoittanut sen nyyn kanssa tai ilman sitä, niin se on yksi variantti heti suoraan. Tai kreikan kieli on siitä samanlainen kuin suomen kieli, että mä voin sanoa teille, että minä juoksen ulos tai ulos minä juoksen. Se on täsmälleen sama lause, eikö vaan? Se on merkitykseltään sama. Ja kreikan kieli on myös samalla tavalla vapaa sanajärjestyksessä kannalta. Eli jos kaksi sanaa vaihtaa paikkaansa, sillä ei ole mitään väliä merkityksen kannalta, itse asiassa vähemmän kuin suomen kielessä silloin väliä. Niin siinä tapauksessa se on kuitenkin yksi variantti. Tai jos se ihan oikeasti se kirjuri teki sen kirstusvihreen sinne, eli kaikki näkee, että toi on kirstusvihre, mutta se on edelleen se on yksi variantti. Eli tätä tämä tarkoittaa, ja näin me päästään hyvin nopeasti 400 000 varianttiin, joka on siis arvioitu määrä, kukaan ei ole laskenut sitä. Ja nyt tämä on ensimmäinen kohta, missä mä haluaisin sen verran sanoa, että tästä liikkuu sitten monenlaista tietoa. Mä oon tuonne kirjoittanut tuon Josh McDowellin kirjan nimen, joka oli mun tämmöinen kova kirjani siinä kohtaa, kun olin nuorempi uskovainen, niin mä luin sitä The New Evidence That Demands Verdict, ja siellä lukee vähän erilainen luku. Mutta se ei pidä ihan totta sen totuuden kanssa. Näitä variantteja huomattavasti enemmän kuin mitä hän sinne laittaa. Nyt se, mitä meidän täytyy näiden varianttien kohdalla katsoa, niin on se, että onko ne varteen otettavia ja onko ne merkitystä muuttavia. Varteen otettavuudella tarkoitetaan sitä, että olisiko joku vaikka Paavali tai Pietari voinut oikeasti kirjoittaa tämän. Että onko se semmoinen, että me katsotaan, että okei, hän olisi oikeasti voinut kirjailla näin. Mä myöhemmin näytän teille yhden kohdan, josta me tiedän ihan suoraan, että ei varmastikaan kirjoittanut Paavali tai Pietari. On sen tyyppisiä juttuja pitää ottaa huomioon. Ja sitten taas toisaalta täytyy ottaa huomioon myös se, että onko se merkitystä muuttava. Että vaikka Paavali tai Pietari olisi voinut kirjoittaa niin, jos sillä ei mitään merkitystä sen tekstin merkityksen kannalta, niin mitä väliä sillä on? Ei mitään. Ja Daniel Wallis edelleen arvioi meille, että tällaisia varteen otettavia ja merkitystä muuttavia variantteja on itse asiassa vähemmän kuin 1% näistä kaikista varianteista, mitä meillä on. Ja hän esittää, että alkuteksti voidaan tavoittaa suurella varmuudella. Eli meillä on oikeasti pääsy siihen alkutekstiin. Me voidaan päätellä se, että mitä se alun perin on ollut. Tämä rupeaa selviämään teille pikkuhiljaa tässä lisää, kun mennään eteenpäin. No, Daniel B. Wallis ei suinkaan ole ainoa tekstikriitikko maailmassa, ja hyvä on näyttää myös, että on eriäviä mielipiteitä. Bart D. Ehrman on mielenkiintoinen kaveri sikäli, että hän aloitti niin kuin tämmöisenä konservatiivisena raamattu-uskovana. Hän itse asiassa opiskeluaikanaan maisteriohjelmassa niin kohtasi semmoisen tilanteen, jossa hän yritti todistaa tiettyä asiaa, ja hänen professorinsa vaan sanoi hänelle, että no entäs jos Markus oli väärässä. Hän kirjoitti Markuksen evankeliumin yhdestä tietystä kohdasta. Ja hän oli rakentanut sen oman palikkatorinsa niin, että kun hän kohtasi tämmöisen kysymyksen, niin se torni sortui. Ja tänä päivänä hän on aika niin kuin tiukasti ottaa kantaa näihin kysymyksiin. Hän kirjoittaa tämmöisiä sekä akateemisia julkaisuja, hän tietää oikeasti, mistä hän puhuu, mutta sitten hän kirjoittaa populaarikirjoja, joissa nämä ajatukset on jokseenkin suureneltuja. Ja siellä on kaksi kirjaa, Misquoting Jesus, eli se, että lainataan Jeesusta väärin, tai sitten The Orthodox Corruption of Scripture, eli tämmöinen raamatun oikea oppinen, ortodoksinen korruptio, on nämä kirjojen nimet. Ja hän puhuu tästä kirjoitusten ortodoksista tai oikeaoppisesta korruptiosta näin, että sen kristillisyyden edustajat,
jotka voittivat itselleen oikeaoppisuuden leiman. Eli siellä kuvitellaan, että siellä on tämmöinen taistelu taustalla, jossa on tiettäkö, gnostilaisia kristittyjä ja tuomaslaisia kristittyjä, ja sitten on näitä, jotka sai tämän oikeaoppisuuden leiman päällensä. Ja ne käy taistelua siellä keskenänsä, ja nämä oikeaoppiset voittaa. Ja siinä kohtaa, kun ne voittaa, niin ne tekee myös muutoksia siihen pyhään tekstiin. Tämä on se Ermanin väite. He muuttivat varhaisessa vaiheessa Uuden testamentin tekstejä vastaamaan omaa uskon käsitystään. Ja Erman väittää myös, että koska tämä prosessi on sen kaltainen kuin se on, niin me ei voida enää tavoittaa sitä varhaista alkutekstiä. Siis sitä tekstiä, nyt mä selitän termin alkuteksti, se on se teksti, mikä lähtee Paavalin tai Pietarin kädestä eteenpäin. Se on se teksti, mikä lähti niin kuin välittymään. Me ei voida enää tavoittaa sitä. No mitäs me sanotaan tämmöiseen ajatukseen? Ermanin todistusaineisto, mitä hänellä on? Hän sanoo ensinnäkin, että meillä on todisteita Raamatun teksteissä, näissä käsikirjoituksista, oikeaoppisesta korruptiosta. Siellä on nimittäin variantteja, joissa opillista sisältöä on lisätty tekstiin. Ja tiedättekö, tässähän on ihan oikeassa. Tuossa on yksi. 1 Johanneksen kirje 5:7-8. Meillä lukee 9.2. käännöksessä näin, että todistajia on näin kolme, henki, vesi ja veri, ja nämä kolme todistavat yhtäpitävästi. Ja kun me ruvetaan katsomaan sitten, että minkälaisia käsikirjoituksia löytyy, niin vuonna 405, se oli Hieronymus, joka käänsi vanhan testamentin latinaksi ja uuden testamentin latinaksi. Ja tähän Hieronymuksen joihinkin näihin käsikirjoituksiin, mitä on siis sitten kopioitu myös sitä latinankielistä tekstiä, niin siellä on mukana tuommoinen teksti, jonka mukaan Johannes 5:7 lukeekin näin. Todistajia on näin kolme maassa, henki, vesi ja veri. Ja on kolme, jotka todistavat taivaassa, isä, sana ja henki, ja nämä kolme ovat yksi. Siellä on kolminaisuusoppi teille tuossa seinällä nyt. Mitä me ajatellaan tämmöisestä? Joka ikinen tämän tyyppisestä tilanteesta tuolla Raamatun tekstin sisällä on itse asiassa ollut pitkän aikaa tiedossa. Me tiedetään ne. Me tiedetään, missä tätä on tapahtunut. Ja aina me ei tarvitse ajatella, että se on ollut joku pahantahtoinen syy sen tekemiseen. Siellä on saattanut esimerkiksi tämmöinen marginaalinen juttu, mikä on ollut selityksenä, niin se on voinut siirtyä sinne tekstin sisään. Siinä kohtaa, kun kirjuri on kirjoittanut sitä, niin se on katsonut, että mä saan lisää rahaa, kun mä kirjoitan noinkin tuonne tekstiin mukaan. Ja me tiedetään, että näitä siellä esiintyy joissakin kohdin ja näitä itse asiassa ole edes paljon. Joka ikinen niistä on tiedossa. Ja sikäli me ei tarvitse ruveta tässä kohtaa laittamaan Raamattua vessanpöntöstä alas. No nyt kun Erman sanoo, että alkutekstiä ei myöskään voida varmuudella tavoittaa, niin hän perustelee sen sillä ajatuksella, että nämä varhaisen vaiheen kirjurit oli amatöörejä. Ja kun hän sanoo, että ne oli amatöörejä, niin hän tarkoittaa todennäköisesti siinä kohtaa, että moraalittomia amatöörejä. Eli niillä ei ollut niin kuin väliä sen tekstin kanssa, koska ne ei edes tietäneet siinä kohtaa kopioivansa pyhiä kirjoituksia. Ne kopioi vain Paavalin tai Pietarin kirjettä. Mitä me vastataan tähän? Itse asiassa todistusaineisto puhuu tätä väitettä vastaan. Me voidaan katsoa kahta Johanneksen evankeliumin käsikirjoitusta, P66 ja P75, josta toinen on selkeästi amatöörin kirjoittama. Se teksti menee nimittäin tällä lailla siellä näin. Ja sitten kun Daniel B. Wallace kuvaili tätä kyseistä tekstiä, niin hän sanoi näin, että se on chicken scratch. Eli se on vähän niin kuin sinne päin kirjoitettu se teksti sinne. Mutta kun sen tekstin sisältöä ruvetaan katsoa, niin tämä kirjuri, joka on selkeästi amatööri sen kirjoittamisensa puolesta, niin on käyttänyt hirveästi energiaa siihen, että se jäljentää sen täsmälleen, niin kuin se on ollut. Siinä ei ole virheitä, se teksti etenee järkevästi, se on kunnolla tehty. Toinen näistä käsikirjoituksista on taas ammattilaisen tekemä, joka on ollut enemmän kiinnostunut kalligrafiasta, kauniista kirjaimista kuin sitä sisällöstä, mikä siellä on. Ja siinä käsikirjoituksessa on virheitä vaikka kuinka paljon. Joten tämä ei vaan yksinkertaisesti pidä paikkansa. Meillä on todistusaineistoa ihan toiseen suuntaan. Hyvä. No, me päästään nyt sitten aiheeseen tekstikritiikki tässä vihdoin ja viimein. Ja nyt me puhutaan siitä, että kun meillä on 5800 kappaletta näitä käsikirjoituksia, niin millä ihmeellä me näitä vertaillaan ja katsotaan ja mitenkä me löydetään se, että mikä se alkuperäisin oli.
Nyt me puhutaan siitä. Tekstikritiikki on ihan tieteen ala. Se ei edes toimi pelkästään niin kuin Raamatun parissa, vaan kaikki muutkin muinaiset tekstit, niin niille tehdään jossakin määrin tekstikritiikkiä. Eli lähdetään miettimään näitä kysymyksiä, että mikä tietty lukutapa voisi olla, mikä variantti voisi olla se alkuperäisen. Meidän täytyy siis rekonstruoida se alkuteksti, koska mikään niistä olemassa olevista käsikirjoituksista, mitä meillä on, ei edusta puhtaasti sitä tekstiä, joka lähti apostolien ja heidän oppilaittensa kynästä. Ja tässä kysytään nyt sitä, että mikä on se varteenotettava ja merkityksellinen variantti. Ja tämä päätös tehdään kahta erilaista kriteeristöä käyttämällä. Siellä on ulkoinen todistusaineisto ja siellä on sisäinen todistusaineisto. Se ulkoinen liittyy siihen, että kun me ruvetaan katsomaan jotakin tiettyä varianttia, niin se esiintyy tietyissä käsikirjoituksessa. Ja nämä tekstikriitikot ottaa sen käsikirjoituksen esille, ja ne rupeaa katsomaan sitä kokonaisuutena. Milloinka tämä käsikirjoitus on syntynyt? Minkälainen käsiala siinä esiintyy? Koska tämä käsiala muuttuu vuosien varrella. Siis vuosisatojen varrella se muuttuu, ja ne pystyy päättelemään sitä sen. Joskus käytetään muitakin ajatusmenetelmiä. Minkä ikäinen se oikeasti on? Kuinka lähellä se on niin kuin sitä hetkeä, jolloin tämä lähti oikeasti liikenteeseen? Ja mikä sen laatu on? Koska sitä pitää katsoa myös sillä lailla, että miten tämä oikeasti tämä juttu on tähän nyt tehty. Että esiintyykö tässä jotakin tietynlaisia niin kuin tapoja tällä kirjurilla toimia, joka saattaa sitten sotkea tämän käsikirjoituksen ikään kuin laatua. Nyt tämä toinen kriteeristö liittyy taas sitten sisäiseen todistusaineistoon. Ja siellä kysytään sitä, että mitä tämä alkuperäinen kirjoittaja, vaikka Paavali tässä tapauksessa, niin olisi todennäköisimmin kirjoittanut. Ja tähän kuulostaa hirveän subjektiiviselta, eikö vaan? Mutta kun sä rupeat lukemaan esimerkiksi efesolaiskirjettä, niin sä huomaat, että siellä on tiettyjä ilmauksia, jotka toistuu. Ja siellä on tiettyjä asioita, jotka kulkee niin kuin eteenpäin sen kirjeen sisällä ja tiettyä ajatuksen kulkua. Ja siinä kohtaa, jos me kohdataan semmoinen variantti, joka menee ihan toiseen suuntaan, niin siinä tulee kysymysmerkki. Ja huomatkaa, että tätä ei tehdä pelkästään tämän pohjalta, vaan siellä on toi ulkoinen todistusaineisto. Ja sitten tulee vielä kysymykseen se, että mitä tässä transmissiossa on voinut tapahtua, eli minkälaisia virheitä ne kirjurit on voineet, että on todennäköisesti tehneet. Eli jos sieltä puuttuu joku pätkä, onko sille selitys, miksi se puuttuu? Tai jos sinne on lisätty jotakin, onko sille selitys, minkä takia se on tullut sinne mukaan? Ja ajatuksena on se, että se variantti, joka selittää muiden varianttien syntymekanismin parhaiten, niin se on se alkuperäisin. Ja yleensä tämä tarkoittaa sitä, että siinä tapauksessa teksti on kaikista vaikein, koska se on vaikea selkosin. Ja se aiheuttaa sen, että kirjuri on miettinyt, että mitä ihmettä tässä oikein lukee. Ehkä se tarkoitti tota. Tai sitten se monesti tarkoittaa sitä, että se teksti on myös lyhin. Tosin joskus tämä asia menee toisinkin päin, mutta siinä on meillä sitten perusteita sanoa myös näin. Nyt tuossa seinällä on teille yksi tämmöinen tekstikriittinen keskustelu. Se tulee ensimmäisestä tessalonikalaiskirjeestä toisesta luvusta jakeesta 7, jossa lukee, että vaikka Kristuksen apostoleina olisimme voineet vaatia itsellemme arvonantoa, niin sitten tulee tämä ajatus, että ollessamme teidän luonamme olimme lempeitä kuin lapsiaan hoivaava äiti. Ja nyt se, mihinkä mä haluaisin teidän kiinnittävä huomiota tässä, niin on toi olimme lempeitä. Koska meillä on tästä kolme varianttia olemassa. Ja ensimmäinen niistä kuuluu kreikan kielellä, että egenethemen epioi. Toinen niistä kuuluu egenethemen nepioi. Kuulostiko ihan samalta? Ja kolmas niistä kuuluu, että egenethemen ippoi. Ja mitä nämä tarkoittaa? Epios on sana, joka tarkoittaa lempeää. Nepios on sana, joka tarkoittaa pientä lasta. Ja hippos on sana, joka tarkoittaa hevosta. Eks vaan? Eli tämä viimeinen variantti tässä kohtaa on se, että ollessamme teidän luonnamme olimme hevosia. Eks vaan?
Ja se tuskin on se varten otettava variantti tässä kohtaa. Se on saattanut syntyä sitä kautta, että kreikan kielessä tässä vaiheessa toimii jonkun verran itakismi, eli tietyt äänteet siirtyy kohti iitä. Ja kun se kirjuri on sanonut se ääneen, niin se on kuullut sen hipposanan siellä ja se on vetänyt sen sinne tekstiin. Mutta se ei ole varten otettava. No sitten nämä kaksi muuta. Egenethemen epioi tai egenethemen nepioi. Niin näissä tulee kysymykseen se liikkuva ny-kirjain. Koska tuo ensimmäinen sana loppuu nyyhyn, n-äänteeseen siis, niin sä hyvin helposti kuulet niin, että se seuraava lähtee nykirjaimella myös liikkeelle, jolloin tulee sana neepios, eepios-sanan sijasta. Ja näin tekstikriitikot, kun ne tekee tätä työtä, niin ne päättelee, että hyvän aikaa eepios on kuitenkin varmaan se ajatus. Olimme lempeitä kuin lapsiaan hoivava äiti, emme olleet kuin pieniä lapsia. Kuin lapsia hoivava äiti. Se ei ole se ajatus siellä. Eli tässä on teille tämä, nyt mitä tekstikritiikki tekee, ja kun me ruvetaan miettimään tätä varmuutta, niin suurimmassa osassa tapauksia se on varmaa, kun me tavoitetaan se alkuperäisen muoto. Jossakin tapauksessa se jää pikkasen semmoisen todennäköisyyden varaan. Ja jossakin kohtaa meidän täytyy sanoa, että no, toivottavasti löytyy jostakin lisää käsikirjoituksia. Mutta mikään kristillinen oppi ei seiso näiden alle 1% variantteen varassa. Mikään ei kaadu. Ei mikään. Se me tiedetään. Ja meillä on myös tieto kaikista näistä paikoista, missä näitä variantteja esiintyy. Hyvä. Mennäänpä nyt sitten vähän eteenpäin. Miten me saatiin Uusi testamentti, miten me siirrytään tästä kriittisestä tekstilaitoksesta suomalaiseen käännökseen? Ja mun täytyy selittää teille tuo termi ihan tuota pikaa. Tässä on, mitä me käydään lävittänyt yhdessä. Ja tuossa teille on Uuden testamentin kriittinen tekstilaitos. Se on Nestle Aland numero 2 tai versio 28 nimeltänsä. Se on standardi, jota käytetään. Tuossa ylhäällä teille on Uuden testamentin teksti ja se on täynnä semmoisia pieniä merkkejä, joita me tuttavallisesti tuolla meidän Uuden testamentin eksegetiikan tunnilla kutsutaan kärpäsen kakoiksi. Ja ne samat kärpäsen kakat löytyvät tuolta alatekstistä ja siellä kerrotaan, että mikä joku variantti siellä on ja mitkä tietyt todisteet tai tämmöiset käsikirjoitukset edustavat tätä tiettyä varianttia. Tämä on siis se Uuden testamentin kriittinen laitos, joka meille on toimitettu 5800 käsikirjoituksen pohjalta. Ja nyt kun me ruvetaan miettimään sitä, että miten tämä suomalainen raamattu saadaan, niin siihen liittyy nämä tekstikriittiset laitokset. Se oli Erasmus Rotterdamilainen, joka ihan niin kuin ensimmäisenä tuottaa meille ensimmäisen laitoksen. Siellä 1400-luvun puolella hän toimii ja tämän Erasmus Rotterdamilaisen tekstin pohjaltahan Luther rupesi sitten kääntämään raamattua kansankielelle, eli saksaksi. 1516 valmistuu Textus Receptus meille, ja se mikä sun täytyy tietää tästä Textus Receptuksesta, niin on se, että Erasmus löysi sitä varten 7 bysanttilaista käsikirjoitusta. Ja nyt te muistatte tässä kohtaa, että bysanttilaiset on keskiaikaisia käsikirjoituksia, eli ne on varsin myöhäisiä, ja se on ihan omanlaisensa tekstityyppi, joka kiersi siellä Itä-Roomassa, eli Bysantin alueella. Ja nyt kun te rupeatte miettimään, että mitä sitten ennen kuin tulee lisää tämmöistä tutkimusta, niin minkälaisia suomalaisia käännöksiä luodaan tämän tekstusreseptuksen pohjalta, niin siellä on tuo vuoden 1776 vanha Biblia. Ja ehkä te olette tietoisia siitä, mutta Suomessakin on ihmisiä, jotka sanoo, että vanha Biblia on se ainoa oikea raamattu, se on luotettavalla tavalla Jumalan sanaa. Ja mä juuri kerroin teille, että se on luotu 7 käsikirjoituksen pohjalta. Siinä vaiheessa oli varmaan siellä muutama muukin itse asiassa jo mukana, se pikkusen etenee se tutkimus, se on bysanttilaisia joka tapauksessa. Ja se perustuu siis kreikan tekstiin, joka itse asiassa on huono. Eli Erasmus, esimerkiksi hänellä ei ollut ilmestyskirjasta tarpeeksi tavaraa olemassa, hänellä ei ollut tarpeeksi kreikankielistä materiaalia, niin hän päätti, että hän kääntää vulkatasta latinankielistä takaisin kreikkaa, jotta saadaan se ilmestyskirja meille myös kreikaksi. Siinä on teille Textus Receptus. Tämä on se teksti, joka on myös King James Versionin taustalla, joka on aivan mahtava käännös, upea, kaunista englantia, mutta edelleen perustuu semmoiseen materiaaliin, että se on vaan huomattavasti heikompaa kuin se, mitä meillä on olemassa.
Vuonna 1831 sitten on elää semmoinen henkilö kuin Karl Lachmann, ja hän on ensimmäinen, joka irrottautuu täysillä tästä tekstusreseptuksesta. Hän luo ihan uudenlaisen järjestelmän, sinne tulee paljon lisää käsikirjoituksia. 1898 luodaan ensimmäinen tekstikriittinen laitos. Se on varhaisin näistä, Eberhard Nestlen toimittamana. Ja kun me ruvetaan katsoa, että mitä tässä vaiheessa niin kuin tapahtuu Suomessa sitten vähän myöhemmin, niin on 1933-38 meille käännetään Raamattu, eikö vaan? Ja se liittyy tähän aikaan, jossa me ollaan saatu vähän isompi todistusaineisto sinne jo taustalle. Sinne on tullut jotakin pientä tietoa jo papyruksesta. 1979 luodaan Nestle-alan 26, eli huomaatte, siellä on monta versioa välissä jo. Ja tämä on semmoinen ensimmäinen näistä tekstikriittisistä laitoksista, jotka huomioi papyrukset kunnolla. Eli ne tulee kunnolla sinne sivuille näkyviin ja niitä käytetään niin kuin tämän tekstin rekonstruoinnissa. 92 Raamattu on käännetty tämän tekstin pohjalta. Ja nyt tällä hetkellä me ollaan menossa Nestle-alan 28 versiossa, joka luotiin 2012. Ja meille on tulossa taas uusi Raamattu, digi-uuteen, eiks niin? Eli tämä kertoo meille jotakin jo suomalaisesta käännöksestä ja tämän tutkimuksen kehittymisestä. Ja tässä on teille se nyt niin kuin Raamatun tekstin tasolla. Katsotaan näistä kahta kohtaa. Vanha Biblia sanoo Johannes 6:69, ja me uskomme ja olemme ymmärtäneet, että sinä olet Kristus, elävä Jumalan poika. Siinä on tekstusreseptus teille. 3:3:38, siellä on laajempi joukko käsikirjoituksia, ja me uskomme ja ymmärrämme, että sinä olet Jumalan pyhä. Oho, muutos. Kristus elävä Jumalan poika, ja nyt onkin Jumalan pyhä. Tullaan 9:2, siellä on papyrukset mukana. Mikään ei muutu tässä kohtaa. Onko se niin, että vanha Biblia säilytti meille tässä kohtaa sen Jumalan sana ja se puhuu meille Kristuksesta elävän Jumalan poikana ja nyt tuolla myöhemmin sanotaan vaan, että Jumalan pyhä? No ei. Johannes kirjoitti, että Jumalan pyhä. Ja jossakin kohtaa se vähän muuttui tuolla historiahavinnasta ja kyseinen kohta. Johannes 1:18, katsotaan viimeistä kohtaa. Ei ole kenkään koskaan Jumalaa nähnyt, ainokainen poika, joka on isän helmassa, hän ilmoitti meille. Siellä puhutaan ainokaisesta pojasta. Me mennään 3:3:38, siellä on edelleen tämä ainokainen poika ajatuksena. Mutta katsokaa, mitä tapahtuu, kun me tullaan näihin varhaisimpiin käsikirjoituksiin. Jumala ei ole kukaan koskaan nähnyt, ainoa poika, joka itse on Jumala. Vau. Wow. Se kristologia on tässä huomattavasti voimakkaampaa. Ja siinä mielessä niin kun se ajatus siitä, että joku vanha Biblia on se, mikä säilyttää Jumalan sanan täysin, tekstusreseptus, niin eihän se pidä vaan paikkaansa. Vaan tässä kohtaa nämä papurukset kertoo meille jotakin muuta, ja itse asiassa siellä on paljon muitakin yllätyksiä sitten, kun ruvetaan tarkemmin katsomaan, että mitä niistä löytyy. Mä otin tähän Johanneksen evankeliumin sen takia esimerkiksi, että se on yksi näitä evankeliumia, jotka on kaikista eniten hyötyneet papyruslöydöistä. Mikä käännös sitten on ihan oikeasti paras? Minkälainen käännös on hyvä käännös? No, tässä mä itse asiassa teille äsken esitin jo, että mitä uudempi käännös, sitä parempi kreikan teksti sen pohjana on, kunhan sitä vaan on käytetty. Mutta ainakin teoreettisesti näin, koska kun tietämys lisääntyy, niin luulisi, että siinä kohtaa se pohjateksti, mikä se alkuteksti, mikä me ollaan sinne rekonstruoitu, niin se edustaa paremmin sitä, mikä lähti Pietari ja Paavalin kynästä. No, usein kuulee sitten esitettävä tämän ajatuksen, että tämän lisäksi mitä paremmin käännös tuo esiin alkutekstin merkityksen, sitä parempi se on. Mitä tarkempi se ikään kuin on. Mutta tässä tulee meille ongelma. Koska tiedätkö, mikään kieli, sillä ei ole täyttä vastaavuutta toisen kanssa. Eli me ei voida vaan ottaa jotakin kieltä näin ja sitten vääntää sitä toiseen kieleen, koska täällä kielessä on tiettyjä käsitteitä, ja täällä kielessä on tiettyjä käsitteitä, ja tämä käsite saattaa olla isompi kuin tämä. Ja sä joudut survomaan tämän käsitteen ton sisään, ja yhtäkkiä se kuvaakin meille pikkasen laajempaa asiaa kuin mikä se oli täällä.
Tai toisinpäin, se käsite oli täällä laajempi, no täällä se on suppeempi, ja nyt sä joudut survomaan tämän ison käsitteen ton pienen sisään, jotta sä pystyt kuvaamaan sitä asiaa. Mikään kieli ei toimi niin, että sä voit ottaa sen niin kuin ikään kuin suoraan kirjaimellisesti tunkea toisen kielen sisään. Tässä on seurannut vähän vierestä, kun kollega tekee tuon DigiUT-projektin parissa työtä, ja siellä on ollut iso keskustelu sanan sarks, eli liha. Näin se vanhassa käännöksessä meillä ainakin oli, tai niin se oli vanhassa käännöksessä, sen sanan kääntämistä. Koska mitä se oikein tarkoittaa? Paavalin kielessä liha tarkoittaa vaikka mitä. Se voi viitata ihmisen heikkoon luontoon, se voi viitata sellaiseen ihmisen heikkoon luontoon, joka on täysin Jumalan vastasta. Se voi puhua ihan yksinkertaisesti meidän ruumiista. Esimerkiksi uskon tunnustus sanoo meille, että minä uskon lihan ylösnousemisen, eli ruumis nousee siinä tapauksessa, lihatermillä käytetään sitä. Sitten se voi viitata myös koko ihmiskuntaan, kaikki liha. Mikä näistä sanoista nyt on se, millä me voitaisiin johdonmukaisesti kääntää joka kohdassa toi sana sarks? Tämä on se ongelma, mikä kääntäjillä on aina edessään. Ne joutuu miettimään, että mitä mä teen. Ja sitten katsokaa, kun ne valitsee jonkun termin sinne, niin siinä voi syntyä semmoinen ongelma, että se kirjoittaja saattaa leikkiä sillä termillä, ja kun sinne on varattu useampia termejä sen kääntämiseksi, niin sä et enää löydä niitä yhteyksiä sieltä. Eli sulla häviää siitä käännöksestä jotakin välistä. No jotkut vaan sanoo, että ei kun pitää olla kirjaimellisia, mutta tiedättekö, siinäkin tulee semmoisia ongelmia sitten meitä lähelle, kun me ruvetaan Raamattua kääntää, joka on ihan toisenlainen kulttuuri, ihan toisenlainen kieliryhmä. Niin kun vanhassa testamentissa meille puhutaan siitä, että sydämeni lämpesi jollakin tavalla, niin se puhuu ihan oikeasti tekstit, että munuaiseni lämpesivät. Sillä lailla, kun me laitetaan se suomen kielelle sitten. Tai kun siellä puhutaan Jumalan vihasta, niin se teksti puhuu oikeasti Jumalan nenästä. Pistetäänkö me Jumalan nenä nyt sinne tekstiin sitten? Se on se käsite, mitä ne käytti puhuakseen. Se punottaa se nenä ja on vihana. Näinkö me laitetaan se teksti? Eli tämä tämmöinen suora kirjaimellisuuskaan ei toimi. Ja sen takia se, mitä kääntäjät nykyään tekee, niin ne pallottelee kahden periaatteen välillä, pikkasen välillä epäjohdonmukaisestikin. Eli on tämmöinen dynaaminen ekvivalenssi. Eli halutaan ilmaista ikään kuin se asiasisältö sen kohdekielen sanoilla järkevästi. Ajatellaan vaikka, että me käännettäisiin englanninkielestä toi it's raining cats and dogs, eli sataa kissoja ja koiria kirjaimellisesti, mutta sehän tarkoittaa, että sataa kuin saavista kaatamalla, sanoo suomalainen. Tätä on dynaaminen ekvivalenssi, että se siirretään toiseen kieleen semmoisella termillä, että te ymmärrätte sen. Mitä tässä tarkoitettiin? Sataa kissoja ja koiria on aika hurjan näköinen näky suomeksi. Eli tässä on se, mutta toisaalta välillä tarvitaan semmoista sanavastaavuutta. Ja ne joutuu miettimään hirveän tarkkaan, että miten tämä homma tehdään. Ja mä tiedättekö nostaa joka ikiselle kääntäjälle hattua. On se sitten 92 kääntäjä, on se Raamattu kansalle tai 3338, koska se on ihan tajuttoman vaikeaa. Sitä ei vaan pysty tekemään sillä lailla. Ja sen takia mä haluaisin sanoa sulle tänä iltana tähän käännösasiaan sillä lailla, että hei, älä vanno minkään käännöksen perään, vaan lue monia käännöksiä. Koska sillä lailla sä pääset kiinni siihen tekstiin, mikä siellä taustalla on, mahdollisimman varmasti. Eli tehdään näin. Kun mä opiskelin, niin mun professorini välillä leikkisesti sanoi, että translator is the traitor. Kääntäjä on petturi. Ja sillä hän tarkoitti sitä, että joka ikinen käännös on kuitenkin lopulta väännös. Mä oon just äsken kuvannut teille sitä ongelmaa, mikä siinä on, että yhdestä kielestä tuodaan toiseen kieleen jotain. Se ei vaan onnistu. Se on aina väkivaltainen prosessi jollakin tavalla. Ja sen takia meidän täytyy tehdä tämä ja samalla kunnioittaa näitä ihmisiä, jotka tekee meille hyvää työtä. Jes. Lyhyt yhteenveto vielä, mitä te olette tänään multa kuulleet. Ensimmäinen ajatus on se, että Raamattu ei laskeutunut taivaasta meidän käsiin. Tämä prosessi, mikä tässä tapahtuu, niin on jotain aivan muuta. Ja se prosessi on tietyllä tavalla hurjan inhimillinen. Eli siellä
henkilöt kirjoittaa tekstejä, jotka ne lähettää seurakunnille. Seurakunnat rupeaa kopioimaan niitä, ne menee toisille seurakunnille, niitä kopioidaan. Ja niiden erityislaatuisuus ymmärretään jossakin vaiheessa ja sitä kopioidaan lisää ja lisää ja lisää. Syntyy monenlaisia käsikirjoituksia. Ja niihin tulee virheitä, koska on ihmiset, jotka niitä kopioivat. Ja sitten meillä on tämä rekonstruointiprosessi, jolla me yritetään päästä sinne varasimpaan vaiheeseen. Ja me ollaan huomattu, että siellä ei mitään hirveätä syntynyt siellä välissä, mistä me ei tiedettäisi mitään. Mutta yhtä kaikki se on inhimillinen prosessi. Ja se kertoo meille jotakin Jumalasta. Jotakin sellaista, niin kuin, mikä ainakin mua koskettaa. Jumala ei ole joku sellainen Jumala, joka on tuolla jossakin kaukana, vaan hän osallistuu tähän elämään, missä me ollaan. Hän sitoutuu tämän luomakunnan prosesseihin ja on niissä mukana. Jumala on meitä lähellä, ei meistä kaukana. Nyt joidenkin tekstien suhteen meidän tietomme alkutekstistä jää todennäköisyyden varaan. Mutta muistakaa se, että mikään kristillinen oppi ei vaarannu näiden varianttien takia. Ja me voidaan lukea meidän raamattuja oikeasti luottavaisen mielin. Samalla kuitenkin raamattu, sen lukeminen tämän tiedon kanssa, minkä mä oon täällä tänä iltana kertonut, niin se edellyttää pikkasen nöyryyttä. Ja ihan niin kuin silloin, kun me mietimme, että miten me monesti käytetään näitä asioita, me lyödään ihmisiä raamatulla päähän. Mutta raamattu ei ole tarkoitettu niin, vaan raamattu on tarkoitettu meille toteltavaksi. Ja viimeinen asia on se, että käännösten suhteen ei ole olemassa yhtä autuaksi tekevää käännöstä, vaan lue aina moni. Kiitos.
Nyt on sitten aika aloittaa keskustelu. Eli kertaan ohjeet. WhatsAppiin voi lähettää viestejä. Tänne on niitä jo tullutkin. Numero on 044-968-4463. Ja sitten täällä salissa voi kysyä ihan kättä nostamalla ja sulle tuodaan mikrofoni. Mä aloitan nyt yhdellä WhatsApp-kysymyksellä, että jotka olette täällä salissa, niin sitten olette valmiina nostaa kättä kysymyksenne kanssa tämän ensimmäisen kysymyksen jälkeen. Aloitetaan tämmöisellä. Jos Jumala on siis sallinut virheitä Raamattuun, miksi meidän pitää korjata niitä? Rajoittavatko ne häntä? Eikö Jumala voi toimia myös väärän Raamatun kautta? No joo, ehkä ihan ensimmäisenä tuohon vastasin niin, että Jumala on sallinut Raamattuun virheitä, niin en mä ehkä ihan ajattelisi näin, vaan ne esiintyy niissä käsikirjoituksissa, ja kyllähän kun me halutaan tavoittaa se, että mikä se Jumalan sana on, niin siinä tapauksessa meidän täytyy rekonstruoida sitä tekstiä ja lähteä miettimään, että mitä se on. Mutta mitä tulee tähän jälkipuoliskoon tästä ajatuksesta, niin kyllähän Jumala on vapaa toimimaan ilman muuta, mutta meillä täytyy tietysti olla joku mittatikku, millä me sitä toimintaa sitten siinä kohtaa mitataan, siis miten me eletään, mä tarkoitan. Ja siihenkin me tarvitaan Jumalan sanaa, mutta näinhän Jumala on toiminut. Jos rupeaa miettimään esimerkkiä esimerkiksi sitä Biblia 7.6 ja sen tekstin muuttumisesta sitten sen mukaan, kun meillä lisääntyy tieto, niin kyllähän Jumala on sen sanan kautta toiminut. Ei se häntä ole estänyt. Miksi se estäisi? Plus, että kun miettii sitä, että minkä näköisiä juttuja me tuossa taululla nähtiin, niin eihän ne ole niin kuin, näin niin kuin opillisesti mitään järkyttävän isoja asioita. Meillä on ollut ymmärrys kolminaisuudesta ennen niitä papyryksiäkin ja niin edelleen. Joo, mäkin just tuossa mietin, että siis onhan Jumala toiminut munkin kautta ja mussa on paljon enemmän virheitä kuin Raamatussa. Ja sussa kanssa ja meissä kaikissa. Mm-hmm. Että. No joo. Että onneksi Raamattu on niin luotettava kuin se on. Mm. Okei, nyt onko täällä salissa kysymyksiä? Täällä on ainakin yksi. Ole hyvä. Tosiaan meillä on tässä vielä tämmöinen reilu 20 minuuttia aikaa, että hyvin ehtii näitä esittää. Jos ajateltaisiin, että menisi lähetystyöhön johonkin, niin jos mä itse kääntäisin Raamatun niin jollekin heimokielelle, jolle ei ole vielä käännetty Raamattua, niin pitäisikö mun kääntää se kreikasta vai riittäisikö se suomenkielisestä käännöksestä kääntää? Mielenkiintoinen kysymys tämäkin. Kyllähän varmasti niin kuin sen, kun sä suomenkielestä rupesit sitä kääntämään, niin ottaen huomioon se, että sä ymmärtäisit oikeasti, mitä se suomi sanoo ja miten se käännetään siihen toiseen kieleen, niin minkä takia siinä ei voisi välittyä niille ihmisille ihan oikein ymmärrys Jumalasta. Mutta ainahan se on parempi mennä siihen alkukieliseen maailmaan ja miettiä, mitä se on siellä, koska tässähän se rupeaa se teksti muuttumaan sitten koko ajan, koska se menee eri käsitekerrosten lävitse ja käsitteet ei vastaa toisiansa. Niin sen takia se on parempi kääntää kreikan kielestä. Mutta miksei sitä voisi noin toimia siinä kohtaa, jos on lähetystyötä tekemässä. Osaatko muuten, Markus, sanoa, tuli tuosta mieleen, että kuinka paljon niin kuin Raamatun käännöksiä on tehty, nyt kun on tehty tavallaan uusia käännöksiä ensimmäistä kertaa, niin nyt vaikka 1920-luvulla, niin kuinka iso osa niistä on tehty alkukielistä ja kuinka iso osa käännöksistä? Tuohon tarvittaisiin kyllä joku asialle vihkiytynyt sanomaan, vaikka Sorsamo Hannu tähän kertomaan meille asiasta. Mä en valitettavasti tiedä tuohon vastausta. Joo, se jää myöhemmin selvitettäväksi. Mulla on täällä WhatsAppissa kanssa yksi aiheeseen liittyvä kysymys. Onko käännökset aina relevantteja ja vaikuttaako kulloinenkin kulttuuri käännökseen? Kieli on sellainen asia, joka muuttuu jatkuvasti. Suomen kieli on muutoksessa. Se voi todeta itse sillä lailla, että lukee jotain vanhaa kirjaa. Ja huomaa sen, että hyvänen aika täällä on outoja termejä. Tai miettii 3/3 käännöstä, niin siellä on kaarneet, jotka tuovat Elialle kaltiaisia. Onko se niin? Kuinka moni teistä tietää, mikä on kaarne ja mikä on kaltiainen? Eli siinä mielessä niin kun meillä on tarve näihin käännöksiin jatkuvasti, koska suomen kieli on muutoksessa.
Niin, kyllä se täytyy jollakin tavalla relevantiksi meille tehdä se kieli. Onko salissa lisää kysymyksiä tähän tai johonkin muuhun teemaan liittyen nyt tässä keskustelussa? Okei, mä otan seuraavan täältä. Tämä on kreikan kielestä, että kuinka yksiselitteistä kreikan kieli on? Kreikan kieli on ihan normaali kieli, eli siis kun me puhutaan Uuden testamentin kreikasta, niin se on tämmöinen yleiskieli, jonka syntyy Aleksanteri suuren maailmanvalloituksen myötä. Eli se kreikan kieli tulee joka ikiselle hallintoalueelle. Kieleksestä puhuu ei-natiivit ihmiset. Ja sikäli se on niin kuin tämmöinen modernin ajan englanti. Sitä puhutaan Indiassa vähän eri tavalla, kun sitä puhutaan Suomessa Kimi Räikkösen englantia siinä kohtaa. Ja sikäli se ei ole millään tavalla pyhä kieli. Ja ihan samalla tavalla kuin suomen kieleen joskus liittyy monitulkintaisuutta, niin kreikan kieleen liittyy monitulkintaisuutta. Mutta kielihän toimii aina myös kontekstin pohjalta. Eli sä et koskaan lue yhtä sanaa tai yhtä lausetta, vaan ne luetaan siinä kontekstissa ja se konteksti määrittää sen merkityksen. Ja sen takia niin kun meillä on tarkempi ymmärrys jostakin sanasta. Ajatellaanpa vaikka, että kuusi palaa. Mitä se tarkoitti? Tarkoittaako se kuutta sokeripalaa, jotka mä laitoin kahviin, vai tarkoittaako se sitä, että toi kuu möllökkä, jonka minä omistan, niin se on tulessa, vai tarkoittaako se joulukuusta, joka palaa, vai mitä? Se selviää vasta sen jälkeen, kun mä annan kontekstin sille, että nyt puhuttiinkin joulukuusesta, ja siellä äiti huutaa, että kuusi palaa äkkiä, hakekaa vettä ja kastelkaa sen. No niin. Eli ilmeisesti kreikan kielikään ei ole ihan hirveän yksiselitteinen. Ei se aina ole sitä. Joskus se on. No sitten täällä on kysymys vanhasta ja uudesta testamentista, että onko vanhan testamentin kirjoitukset luotettavampia kuin uuden? Ah, ihanaa. Mä koko illan yrittänyt vältellä tätä kysymystä. Olen uuden testamentin eksegeetikko. Uuden testamentin kohdalla niin meillä on ihan uskomattoman hyvä tilanne. Eli käytetään sellaista termiä kuin embarrassment of riches, eli meillä on niin paljon käsikirjoituksia. Ja se näiden käsikirjoitusten määrä, se jäi tuossa luennossa muuten sanomatta, että se itse asiassa on hyvä asia, että niitä on paljon. Koska vain niin me voidaan päätellä se alkuperäinen juttu. Jos niitä olisi vähemmän, niin kuka tietää, onko se oikea vai ei, se tietty lukutapa. Näin on esimerkiksi Koranin kohdalla, koska tietyssä vaiheessa niin Koranista poltettiin kaikki kopiot ja sekin yhtä ainoita saatiin kopioida. Joten kuka tietää tänä päivänä, että oliko se oikeasti se, mitä Muhammed sanoi? Ei tiedetä. Nyt kun mennään VT:n puolelle, niin se tekstikritiikki on äärimmäisen monimutkainen alue. Siellä on meille olemassa niin sanottu masoreettinen teksti, joka syntyy noin 1000-luvulla. Eli masoreetit oli henkilöt, jotka kirjoitteli vokaalisoinnit näihin konsonanttimerkkeihin alle. Sitten sulla on olemassa Septuaginta, joka on kreikankielinen käännös tästä protomasoreettisesta tekstistä, joka syntyy joskus 200 ennen Kristusta. Eli se on niin kuin vanhempaa kuin tämä masoreettinen hebreankielinen teksti siinä mielessä. Ja sitten meillä on Qumran siellä jossakin, joka taas välillä tukee tätä masoreettista tekstiä ja välillä tätä Septuagintaa. Ja sitten meillä on erilaisia versioita vielä paljon olemassa. Ja se on sellainen suo, että ihan hirveästi en halua laittaa siihen soppaan lusikkaani. Mutta tässäkin mä ajattelen sitä, että Jumala riittävässä määrin hän suojelee sen sanansa meille. Ja vaikka meillä on näitä keskusteluja olemassa, niin mä en usko, että mikään tulee olennaisella tavalla muuttumaan siinä kohtaa, kun lisääntyy ymmärrys vanhan testamentin tekstikritiikistä. Näin mä tähän. Nyt näin niin kuin äkkiseltään vastaisin, vaikka se ei ole mun erityisalani ja joku toinen vastaa viisaammin. Mä heitän tähän vielä toisen vanhaan testamenttiin liittyvän kysymyksen, vaikka totean jo tässä vaiheessa, että sitten kun tämä meidän sarja jatkuu tuolla huhtikuussa, niin silloin me tullaan tosi paljon perehtymään nimenomaan vanhan testamentin teksteihin. Eli malttakaa myös sinne asti, mutta täällä on tämmöinen kysymys, että osaisitko vinkata N.T. Wrightin kaliberista vanhan testamentin eksegeettiä, jolla olisi perusteltu näkemys esimerkiksi VT:n syntyhistoriasta? No näin äkkiseltään sanoisin, että Christopher Seitz,
S-E-I-T-Z on semmoinen henkilö, jota kannattaisi jonkun verran lukea. Varmasti perehtynyt tähän termiin kaanon ja niin kuin sen syntymiseen. On hyvin osaava ihminen, arvostettu ihminen, jota suosittelisit kannattaa lukea. Mutta se on aika diippiä tavaraa. Sitten ehkä mennään vähän näihin eri käännöksiin. Täällä kysytään, että entäpä esimerkiksi Passion Translationin luotettavuus, joka on siis tämmöinen aika uusi englanninkielinen käännös. Onko kyse vain hengessä kirjoitetusta raamatun muodosta vai kuinka paljon se pohjaa alkuteksteihin? Onko tämä tuttu tämä Passion käännös? Mä menen sanoa, että tämä intohimoinen raamattu ei ole mulle kyllä tässä kohtaa ihan hirveän tuttu. Näitähän tulee aika paljon ja niin kun, niissä on yleensä ajatuksena nostaa joku tietty asia niin kun raamatusta esille. Eikä sinä sinänsä niin kun musta paha ole, kunhan vaan muistaa se, että siinä on tietty ohjaava periaate tämmöisen käännöksen tekemisessä. Sama koskee, niin kun ajattelee jotain Message Biblea, joka on hyvin tämmöinen niin kun vapaasti, siis suorastaan parafraasi, niin ymmärtää se, että siinä on yhden ihmisen niin kuin mielipidetyyliin, että mitä tämä voi tarkoittaa. Niin pitää tämmöiset hoksottimet itsellensä päässä, kun lähtee tämän tyyppisiä käännöksiä lukemaan, niin ihan hyvin menee. Musta on kiva lukea Messagea joskus. Ehkä mä joku päivä hommaan tämän intohimoisen raamatun ja tuun vähän intohimoisemmaksi siinä samalla. Niin, ehkä se on just hyvä periaate, että tavallaan pitää sen, niin kuin sen pikkusen niin kuin ikään kuin perusteellisemman käännöksen siinä vieressä, mm-hmm. ja et jos ei vielä tunne sitä tekstiä, niin sitten vertailee niitä. Joo. Se voisi olla ihan hyvä. Täällä on toinenkin kysymys käännöksistä, että miksi niin moni kyseenalaistaa tämän 92 käännetyn kirkkoraamatun, mm-hmm. ja vielä pyrkii osoittamaan vaikka netissä muille, kuinka täynnä se on käännösvirheitä. Mm-hmm. Miten suhtaudut tähän? No, musta se on niin kuin suurimmassa osaksi, niin tämä on, sanon rumasti, tämä on semmoisten ihmisten puuhastelua, jotka ei tiedä niitä asioita, mistä me ollaan tänään puhuttu. Ja toisekseen niin kuin, siellä on joku tämmöinen pelko taustalla. Mutta onhan se myös sitten se totta, että kun näitä käännöksiäkin tehdään, niin niissä on aina tietty käännöskomitea taustalla ja tiettyjä tausta-ajatuksia. Että kukaan meistä ei ole tavallaan tämmöistä ideologisesta asioista vapaa. Ja nyt mä tarkoitan kukaan. Että on sitten kysymyksessä niin sanottu liberaali tai konservatiivi. Nämä on näitä leimakirveitä, mitä me heitellään ja tuossa alussa heittelin itse kanssa. Että kukaan meistä ei ole vapaita niistä. Ja ne täytyy huomioida aina. Ja varmaan niin kuin 92 kohtaan se suurin kritiikkihän on ollut joku tämmöinen, että siellä olisi niin kuin joku tämmöinen kauhean liberaali tatsi taustalla ja sitten on haluttu niin kuin lähteä vääntämään jotain vanhan testamentin kertomuksia taruiksi ja niin edelleen. Ja mene ja tiedä, tiedätkö, että miten se nyt sitten oikein on. Suurin osa sitä tavasta, minkä mä oon netissä itse lukenut, voisin mainita esimerkkejä useita, mutta enpä mainitse, niin ne ihmiset ei osaa kreikkaa, ne ei osaa hebreaa ja silti niillä on kova tarve sanoa jotakin. Et siinä mielessä niin kun, musta se on vähän hankalaa. Ja mun mielestä ne kääntäjille siitä huolimatta, että on siellä jotakin ohjaavia periaatteita tai jotakin, ne pitäisi antaa arvostus. Niin ehkä siinä on taustalla joku tämmöinen niin kuin yhden ainoan oikean käännöksen etsintä. Mm-hmm. Et jos joku vain on oikea, niin kaikki muuthan on silloin vääriä. Niin, mutta mä aina mietin vaan sitä, että mitenkä ne tietää sen, että mikä se oikein on. Se on se kysymys, mikä mulla niissä herää. Joo. Hei, mennäänpä sitten, ennen kuin menen vielä täällä kysymyksiin, onko salissa kysymyksiä tässä välissä? Okei, mä otan sitten seuraavan täältä. Kiinnostaisi kuulla sun kommentti pseudebigrafiaan. Sä voit sit selittää myös, mitä tämä tarkoittaa. Ja mitä se merkkaa tekstin merkityksen kannalta, jos Paavalin kirjeitä on kirjoittanut Paavali tai joku muu? Okei. Tässä meni itse asiassa nyt termi pikkusen sekaisin. Eli pseudebigrafia niin on terminä semmoinen, joka viittaa tämmöisiä teoksia, joita meillä löytyy sekä vanhan testamentin ja uuden testamentin puolelta, jotka on usein semmoisia teoksia, jotka niin kuin edustaa jotakin henkilöä, joka ei ole oikeasti sitä kirjoittanut. Eli siinä mielessä menee oikein toi, mutta mä kerron toisesta termistä kohta.
Eli meillä on esimerkiksi VT:n puolella, niin meillä löytyy Heinokin kirja. Ja se oli sellainen asia, joka aiheutti hirveästi spekulointia toisen temppelin juutalaisuudessa, kun Heinokhan on henkilö, jonka Jumala ottaa tuosta vaan taivaaseen. Ja ne rupesi miettimään, että mitä tässä oikein tapahtui. Ja ne kirjoittaa sen taivasmatkasta kirjan ja sitä, kuinka mennään 7 taivasta, mennään kaikkien taivaatteen välissä ja siellä välillä parkkeerataan paratiisiin ja muuta sellaista. Eli ne on tämän tyyppisiä kirjoja. Ja sitten löytyy niin kuin Uuden testamentin puolelta löytyy jonkun verran näitä kanssa. Mutta sitten tämä kysymys tuossa liittyy itse asiassa pseudonyymiuteen. Eli meillä on Uuden testamentin sisälläkin, niin meillä on kirjoja, jotka jotkut kriittiset tutkijat sanoo, että nämä on pseudonyymejä. Näitä ei oikeasti kirjoittanut esimerkiksi Paavali. Et 1 Tim ja 2 Tim on monesti tämmöisiä pastoraalit itse asiassa kaikki, eli Tiituksen kirje myös, jota väitetään, että näitä ei ole kirjoittanut Paavali. Ja oliko se kysymys, että miten mä suhtaudun tähän ajatukseen? Niin, että mitä merkitystä sillä on, että onko se kirjoittanut Paavali vai joku muu? Joo, tämä kysymys on musta äärimmäisen tärkeä, koska heti jos me sanotaan, että ei ole kirjoittanut Paavali, vaan se on kirjoittanut joku tyyliin Paavalin nimissä, ja miettikääpä nyt vaikka toisen Timoteus-kirjeen sisältöä, eli tämähän on niinku aika henkilökohtainen kirje Timoteukselle. Niin, mitä me siinä kohtaa oikein lausuttiin? Ja vaikka me ei lähettäisi miettimään kauhean pitkälle, niin se käytännön juttu, mikä tässä syntyy, on se, että sulla on tietty Paavalin kirjeiden kokoelma. Ja siinä kohtaa, kun me ruvetaan puhumaan Paavalista, niin nyt me jätettiin yhtäkkiä muutama kirje ulkopuolelle. Ne ei olekaan aitoa Paavalia. Ja sen takia se kuva Paavalista muodostuu vain näiden kirjeiden pohjalta. Me ruvetaan rakentamaan kaanonia kaanonin sisälle. Ja se on musta se kriittinen pointti, mitä täytyisi miettiä, koska ihmiset välillä niin kuin sanoo aika helpostikin, että ei Paavali kirjoittanut noita, mutta mä en ihan hirveän nopeasti lähde siihen leikkiin. Ja esimerkiksi niin kuin kolossalaiskirjeen kohdalla, josta on esitetty myös epäilyksiä, niin nykyään tässä kohtaa tutkijat on kääntämässä kelkkaansa. Eli ne on sanomassa, että nämä on oikeasti aitoja paavalilaisia kirjeitä. Tai Paavalin kirjoittamia kirjeitä, ei vain paavalilaisia. Se on se paha termi itse asiassa, mitä meillä käytetään. Niin. Eli mun mielestä siellä kysymyksellä on merkitystä, niin sitä on hirveän tärkeää pitää huolta. Jes, hei, mä haluaisin ihan viimeiseksi kysyä Markus sulta tämmöisen henkilökohtaisen kysymyksen, että me ollaan nyt puhuttu tänään tämmöisistä pitkistä historiallisista ketjuista ja papyruksista ja pergamenteista ja silleen. Niin, mitä sulle henkilökohtaisesti sun uskolle ja sun elämälle merkkaa tämä prosessi ja sen luotettavuus? Miten se heijastuu sun jumalasuhteeseen vaikkapa tai raamattusuhteeseen? Joo, no ihan tämmöistä lyhyttä taustaa, niin mähän aloitan matkani ihan sanotaanko niin kuin se termi tuolla englanninkielisessä maailmassa olisi fundamentalisti. Siis tämmöinen raamattua täytyy tulkita kirjaimellisesti, ja sillä minä tarkoitan sitä, että minun oma tulkintani on oikea. Tämmöistä suhtautumista niin kuin raamattuun. Se on se, mistä mä ponnistan liikenteeseen, ja tämä tie on ollut aika pitkä. Ja se on ollut niin kuin silleen osittain haastavakin tie. Mutta mulla on edelleen hirveän tärkeää se, että se sana, jota mä kutsun Jumalan sanaksi, niin se on luotettavaa. Ja siellä Jumala puhuu mulle itsestään ja minusta aika kipeästikin välillä, itse asiassa todella kipeästi välillä, ja meidän välisestä suhteesta. Sitä varten se kirja on annettu, ja mulla on tärkeää, että mä pystyn niin kuin nojaamaan siihen ajattelemaan, että tässä Jumala mulle oikeasti puhuu. Et siinä mielessä tämä kysymys on mulle hirveän tärkeä. Ja sitten samalla kuitenkin, niin musta on ollut tärkeää löytää myös se, että tämä on aika inhimillinen tapa, millä tämä tulee. Ja siis mä mietin niinku tämmöistä nuorempaa Markus Nikkasta, niin mä olin henkilö, joka täsmäpommitti tuhoutuvaa maailmaa evankeliumilla. Ja mulla ei ollut siis elämää oikeasti. Et mä niinku ajattelin, että kaikki menee kuitenkin päin seiniä ja sitten levätään, kun ollaan taivaassa. Oli se suhtautuminen tähän asiaan. Ja tämän kaiken kautta, kun mä näen, että Jumala sitoutuu tähän luomakuntaan sen langenneessa tilassakin, niin se luo mulle semmoista toivoa ja onnea myös sen suhteen, että hetkonen, mulla on ihan hyvä olla tässä maailmassa ja elää. Ja tämä on edelleen se luomakunta, josta Jumala sanoi siellä alussa, että zetov, eli se on
se on hyvää. Ei jopa sangen hyvää, niin kuin se vanhassa käännöksessä oli. Et se, siitä on tullut mulle hirveän tärkeä asia kanssa. Se antaa niinku sellaisen kuvan, että hei Jumala, sä oot tässä elämässä mukana. Se on aika hyvä läksy opittavaksi Raamatusta, näin niin kuin henkilökohtaisella tasolla. Ja sitä vartenhan me täällä ollaankin, että me halutaan sitä oppia. Ja nyt me kiitetään Markusta sun luennosta ja myös tästä näistä lyhyistä tiiviistä vastauksista isoihin kysymyksiin. Se ei ole ihan helppoa. Ja kiitos teille kuulijoille sekä täällä paikan päällä että siellä verkossa. Ja me ollaan tästä jatkamassa sitten ensi viikolla. Niin, sä muuten Suvi opetat silloin, eli kerropas meille vähän lyhyesti, että mitä on luvassa. No siis ensi viikolla me puhutaan siitä, että onko Raamattua ylipäänsä tarpeen tulkita, tai onko edes sallittua tulkita Raamattua. Et vähän niin kuin toi, että käännös on aina väännös, niin onko tulkintakin aina jonkunlainen, niin kuin viekö se aina jotenkin meidät kauemmas siitä alkuperäisestä merkityksestä. Ja sitten vähän siitä, että me ollaan just paljon kuultu nyt täällä siitä, että Raamatussa on tämä niin kuin syvästi jumalallinen ja syvällisesti inhimillinen puoli. Ja että Raamattu on toisaalta myös tekstiä. Että miten Raamatun teksti suhtautuu muihin teksteihin, miten me luetaan Raamattua versus se, miten me luetaan muita tekstejä. Mielenkiintoinen kerta tulossa siis. Toivotaan, itselleni ainakin. Ja me nähdään siis ensi viikolla sama paikka, sama aika. Ja tällä välin, jos et ole vielä käynyt meitä seuraamassa esimerkiksi Facebookissa tai Instagramissa, niin löydät sieltä STO Teopoliksen tunnuksella meidät. Ja niinpä, ensi kertaan asti niin näkemiin ja kuulemiin.